Osteoporoosi on sairaus, jossa luun määrä ja laatu on muuttuneet niin, että luu murtuu herkemmin, luu on hauraampaa. Ja sehän ei tunnu missään, eli osteoporoosi ei oireile lainkaan. Yleensä se ainoa oire, mikä tulee, on luun murtuma ja siihen liittyvät oireet. Osteoporoosi on täysin oireeton sairaus ja ainoa tapa todeta se ennen sitä ensimmäistä murtumaa on tehdä luun tiheysmittaus. On erilaisia luun lujuusmittauksia, joilla voidaan sitten etsiä niitä henkilöitä, jotka tarvitsevat luun tiheysmittausta, mutta se röntgensäteellä tehtävä luun tiheysmittaus on ainoa tapa todeta sairaus. Toki sitten tutkitaan muitakin asioita kuin se luun tiheys siinä vaiheessa, jos osteoporoosi todetaan. Osteoporoosi voi sairastua kuka tahansa, mies, nainen, nuori, vanha, mutta tietenkin on tiettyjä riskiryhmiä, eli osteoporoosi yleistyy iän myötä, se on naisilla tavallisempaa kuin miehillä, ja pienikokoinen hentoluinen henkilö saa helpommin osteoporoosin kuin suuri ja vahva. Myös liikkumisen tapa ja runsaus vaikuttaa paljon siihen asiaan, ja elintapat muutenkin. Yleensä naisilla varsinkin 80% osteoporoosista on sellaista, että siihen ei ole mitään erityistä syytä, vaan perintötekijät, sukupuoli, ikä, ruumiinrakenne vaikuttaa siihen, että sairastuu osteoporoosiin, mutta 20% naisista ja joka toisella osteoporoosiin sairastuneesta miehestä on kuitenkin jokin syy siihen, että osteoporoosi on tullut. Se voi olla joku muu sairaus, se voi olla lääkehoito, liikkumattomuus, tupakointi ja niin edelleen, mutta nämä toissijaiset osteoporoosia aiheuttavat syyt tulee aina selvittää sitten, kun osteoporoosi on todettu. Ja osteoporoosin hoitaminenhan perustuu siihen, että saadaan luun lujuutta lisättyä, jolloin se murtuma ei tule niin helposti. Kun luun aineenvaihdunta on kuitenkin hidasta, me tarvitaan pitkä aika siihen, että luuta saadaan vahvistettua. Välttämätön ehto sille, että luun vahvuutta voidaan parantaa, on se, että paikalla on rakennusaineita ja se tärkein rakennusaine on kalsium. Ja se saadaan paikalle vain D-vitamiinin avulla, eli kalsium ja D-vitamiini tarvitaan välttämättä aina luun vahvistamiseksi ja usein ainakin D-vitamiinin osalta tarvitaan täydennystä. Kalsiumi voi saada myös hyvästä ravinnosta. Jos murtuman vaara on suuri, silloin voidaan tarvita myös lääkehoitoa. Mutta lääkehoito on kuin muurari, joka ilman tiiliä ja laastia saa mitään aikaan. Samoin ilman sitä perushoitoa, missä kalsiumin saanti on riittävää ja D-vitamiinin saanti lasketusti sopivaa, niin voidaan luuta vahvistaa lääkehoidon avulla. Lääkehoitokin on aina pitkäaikaista ja vasta parin vuoden hoidon jälkeen voidaan arvioida, että onko luu todella vahvistunut. Lisäksi voidaan käyttää ja tuleekin aina käyttää elimistön omia luuta vahvistavia mekanismeja, kuten liikkumista. Tupakointia tulee välttää, on erilaisia hormonaalisia tekijöitä, jotka vaikuttavat. Ravitsemuksella on suuri merkitys muutenkin kuin riittävän kalsiumin saannin osalta. Muun muassa riittävä proteiinisaanti on hyvin tärkeää. Ja tämä hyvä perushoito on itse asiassa hyödyllistä kaikille, jotka ovat luustonsa terveydestä huolissaan. Mutta osteoporoosia sairastaville ja erityisesti lääkehoitoa saaville se on välttämätöntä. Eli ilman hyvää omahoitoa ei lääkehoidostakaan ole hyötyä. Koska osteoporoosin hoito ja luuston vahvistaminen on pitkäaikaista työtä, niin se täytyy tehdä huolella järkevästi ja myöskin seurata, että miten se toteutuu ja miten se toimii. Eli semmoinen perusperiaate on se, että katsotaan, että onko niitä toissijaisesti osteoporoosia aiheuttavia syitä tai tekijöitä. Jos on, niin ne korjataan. Sitten aloitetaan se osteoporoosin hyvä omahoito, jossa on se liikunta ja riittävä D-vitamiini ja kalsiumin saanti mukana. Ja mahdollisesti myöskin tämä lääkehoito, jos murtumavaara on suuri. Ja parin vuoden kuluttua sitten arvioidaan tilannetta uudestaan, usein uudella luuntiheysmittauksella. Toki se voi olla 3 vuoden kuluttua, mutta joka tapauksessa, kun on riittävästi kulunut aikaa siihen, että luu on voinut vahvistua, katsotaan, että onko kaikki mennyt hyvin. Jos ei, niin sitten me etsitään siihen syy ja taas korjataan sitä hoitosuunnitelmaa eteenpäin. Suurimman osan työstä hän tekee se osteoporoosia sairastava itse ja siksi on olennaisen tärkeää, että hän tietää mitä ja miksi tässä tehdään. Lääkäri sitten suosittelee lääkehoitoa, jos se on tarpeen ja antaa neuvoja ja ohjaa ja valvoo siinä matkan varrella. Ja olisi välttämätöntä, että tämä hoitosuunnitelma on myöskin selkeästi kirjattu ylös niin, että siihen voi palata niin potilas itse kuin hoitava lääkäri, mutta myöskin muut häntä hoitavat terveydenhuollon ammattilaiset
tarvitsevat sen tiedon, että miten osteoporoosin hoitoa on suunniteltu, mitä siihen hoitoon kuuluu, milloin tarkistetaan mitäkin ja mikä on myöskin se hoidon tavoite. Tämä jälkimmäinen on ehkä kaikkein vaikein, että tietysti tavoite on se, että ei tule murtumia, mutta sitten jos ei tule murtumia, niin milloin tavoite on saavutettu, milloin me vähennetään tai kevennetään hoitoa, se on kuitenkin sovittava mielellään siinä alkuvaiheessa tai sitten tarkistetaan matkan varrella, mutta tämä pitää olla myöskin selkeästi asetettu se päämäärä, mihin pyritään.